Ja saman tien kurttaa. Hyvä. Sitten penkillä. Kaikki mahut lenkiä kyllä minun. Hei, no niin, sitten siihen edelliseen peliin, niin siitä nyt pienet täpsit. Tärpit on se oikea tämä. Tipsit. Mitäs puolueita? Otetaanko me sukarin jaloin tuolta? Miten me tehdään? Peliasennus meidän pitää olla valmiita pelaamaan. Me ei voida olla suorin jaloin niin kuin oltiin äskeisessä pelissä. Sitten kun lähdetään hyökkäämään, niin pidä huoli siitä sun pallosta. Ei poikketa sun. Sä et voi syöttää täältä tänne, koska se katkaistaan 110% varmuudella. Mene joko itse, keskellä on aina tilaa, älä mene kulmaan. Kun me haetaan palloa nyt vaikka päätyrajasta, sun ei tarvitse olla yhden kaverin tossa, toisen tossa, toisen tossa. Tää on äärimmäisen helppo puolustaa. Hae kaukaa tarkoittaa sitä, että te ootte niinku täällä näin. Sitten liikkeeseen tosta palloa ja kaikkien ei tarvi edes hakea sitä palloa. Kun meille riittää yksi pelaaja, joka tuo sen pallon. Sipurajoissa ihan sama tilanne. Jos meillä on tuolta sivusta avaus, älä hae tähän. Siinä on mahdoton syöttää. Hae kaukaa, mieluummin täältä toiselta puolelta kenttää, jolloin sä pystyt liikkeeseen hakemaan. Osallistuta kaveripeliin, syötä, jos ei sulla ole itse mitään, sen jälkeen sä leikkaat itse. Ole aktiivinen molemmissa päissä. Kentällä lähtee Sampo, Leo, Miro, Elmeri. Kaikki ylös, peput ylös. Sitten kova karjus. Daniel, vauhti. Kova karjus. Onks kaikki kunnossa? Äijästä tulee kuvailua, se kaatuu. Hyvin mahtuu. Ei ihan mahtuu. Niin, ei mahtuu. Sinne päin. Jokainen hyökkää tonne suuntaan ja sininen tonne. Ota. Älä tee sitä oikein. Ei sitä oikein tässä Suojele kuoria! Kädet ylös! Nyt katseet tonne noin. Ja pallo liikkuu. Pallo pääsee ylös. Leikkaa Sampo perään saman tien. Pyydä palloa. Haluatko se takaisin aktiivisesti? Suojele koria! Suojele koria aktiivisesti! Kosketuksia palloon, Miro! Kosketuksia palloon! Koske palloon! Koske palloon! Koske palloon! Mene jo! Mene oiko
18. Mulla. Sulla on Siellä on joo. Siellä tossa on lätkä, Sampo. Sampo se lätkä siitä. Sieltä. Anna ihan sama kelle. Pelaa! Hei, nyt sit sellainen juttu, että sit tarttuu taas tänne sitä vettä. Se ei voi olla nyt taas vaihtoehto. Viime pelissä tuli mun naamalla, niin nyt se pysyy siinä se pullo. Kosketuksia palloon! Kosketuksia palloon! Aivan vaan. Lukas, pystyt keskittyä. Ervin, Lukas, Risto, tänne. Elmeri vähän. Istukaa vaikka siihen reunaan. Avaa jo! Leo levyille. Hyvä Elmeri. Suojele omaa koria, juosten! Elmeri, elkori, suojele. Kosketuksia palloon! Hyvä heitto, vielä vaan. Ja ylös Sampo, ylös sieltä. Olet lähellä, hienoa. Nouse. Hyvä. Suojele koria. Juokse. Leo. Peliasentoon, kosketuksia palloon. Kosketa palloa. Vajalla. Leo. Meijä. Kaikkien ei tarvitse mennä sinne. Lukas. Tämä riittää. Nyt polstetaan. Suojele koria. Risto! Kautta. Juokse kiinni, Risto, juokse kiinni. Kosketuksia palloon. Avaa heti. Tuomarille pallo. Avaa. Hyvä. Suojele koria saman tien suojele omaa koria. Edvin juokse, pallon alla. Se on sun, jos se on sulla, niin se on sun silloin. Älä huuda kenen, vaan silloin pallo, suojele koria. Edessä Risto, kosketuksia palloon, Edvin, kosketuksia palloon. Kosketa palloa!
Hyvä oli. Hyvä oli. Kosketa palloa. Kosketa palloa, Elkku. Kosketa palloa. Kosketa. Hyvä. 16. Hyvä enemmän. Painetaan vaan. Pallo. Linjivuoren. Daniel. Elmerillä on 6. Pelataan. Daniel. Jos nimi sanotaan, niin me siellä pomppaat sieltä ylös peliin. Sellainen. Elkku. Olla pallo. Nahdasta. Hyvä. Vaella. Pallo merelle. Daniel, sulla on 15. Lukas, sulla on 3. Ervin, sulla on 2. Ei, sulla on 3. Kosketuksia palloa, Lukas! Kosketa palloa! Kosketa palloa! Kosketa palloa! Kosketa palloa! Hyvät kädet! Hyvä Daniel! Hyvä Daniel! Joelar! Kosketa palloa! Kosketa palloa! Kosketa palloa! Kosketa palloa! Kosketa palloa! Kosketa palloa, Daniel! Hyvä Daniel! Hyvät kädet! Sit pois kulmasta, Risto. Saa paikka. Lukas! Siinä on heitto. Hienoa. Tuele korja! Tuele korja! Tuele korja! Kosketuksia palloon! Kosketuksia palloon! Hyvä puolustus Daniel! Vaihella. Lukas! Älä ei ole. No niin, tule. Johtaa 2 tai 1 korilla. Enkä tiivistäkää sinne päin, kun niitäkin tulee vaihtoja. Viis, 4, vielä puolustusparia. Aika. Hyvä pää. Kehu aktiivisesti käsi. Kehu aktiivisesti käsi. Hyvä. Sitten. Mä oon nähnyt, kun reeneissä haluatte palloa. Mä oon nähnyt tästä jokaisista reeneissä. Mä tiedän, kuinka te tykkäätte pallosta ja haluatte koko ajan siellä pomputella ja tykkäätte siellä plärätä. Mut sama pätee myös puolustuksessa. Jos
kun antakaa joku sun pallo. Mulle nopeasti. Kiitos. Jos se kaveri pitää palloa tässä, niin hakekaa sen kosketuksia palloa, joko läpsissä sen, tai sitten jos vie tänne, niin jos vie tänne, mitä nousee ylös, tai Aaron, mutta mitä sä teet, hyvä. Yleensä viedään tänne, teet hyvä. Just näin. Just näin. Hyvä. Mä tiedän, että kyllä tykkäätte tehdä sitä, ja te ootte tehnyt sitä, te ootte hyviä siinä. Niin nyt näyttäkää, mitä te osaatte. Myös siellä puolustuspäässä. Hyvä. Sitten kova huuto ja... Joel, Aaro, Miro ja Leo lähtee. YK Konamika! Avataan! Saadaan yksi puolustettava! Kenen pateri ei Miro, kummipäin olet? Tuelle korjaa! Halua pallo! Oliver! Saaro! Suojele korjaa! Ylös vaan. Siinä on hyvä ei. Sano Miro. Saat se pallo. Jeppi kävelee puolesta. Suojele korjaa. Saaro. Hyvä juoksu Aaro. Isona Leo. Nyt kädet ylhäällä. Kosketuksia palloa, Joel, kosketa palloa! Avaa! Hei, Alex! Saaro! Suojele korja! Leo! Korille saakka! Saaro! Saat. Ei haittaa. Tuomarin pallo. Tuelle korja. Löydä yksi, ketä puolustat. Hyvä. Miro Aaron! Hyvä Miro! Epi Daniel. Nostaa ylös. Miro Leo.
Elmeri Sampo. Mutke puolustaa. Kato pallo. Ei. Hyvä Miro! Kerkeä, postata palloa! Postata Joel palloa! Joo, Joelle korja! ne ottaa 24 ja sitten ei kun kahdella. Laita. Löydä yksi pelaaja, ketä puolustaa. Löydä yksi pelaaja. Yhden pelaajan viereen. Ai niin, Joel. Yhden pelaajan viereen. Leon. Kosketa palloa, Sampo, kosketa palloa. Hyvä syöttö. Joelle korja, juoksi, älä kävele. Näytä kädet jo, peliasento. Kosketa palloa, Sampo. Juokse. Sampo, matalampi asento, niin sulla on helpompi ottaa kaveri vastaan. Jos sä oot suorin jaloin, niin se menee ohi. Lukas ja Leo. Tänne. Kahdella. Älä tee tolle. Mikä sulla oliksi? Elmeri. Mikä sulla oli? Sit istumaan. Koistutuksiin pallo! Ei! Sampo korille saakka. Joelle korja. Valmiin pelaamaan. Ei tee puolesta kenttää yhtään mitään, sun pitää suojella koria. Näe pallo. Leo, näe pallo.
Pallo liikkuu. Pallo liikkuu. Pallo liikkuu. Sulla on kuljetus käytössä myös. Ja ylös, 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 ylös. Hyvä blokki, Edi. Alo pallo. Minu. Alo pallo, alo pallo, alo pallo. Edi, mä olen. No nyt mentiin. 15. Alas. Sitä Samppa, 5. Sitten tänne päin. Monta erää on? Okei, mä oon Elmeri Ouruviro kentälle. Hei, istukaa siellä. Ja oliko osaamine 3? 3 minuuttia. 3. Kysyittekö kaverit? Hei! Puolustuksessa paljon aktiivisempi. Tosi paljon aktiivisempi. Mietin kosketuksia palloa, älä tee joku. Kosketuksia palloa, mitä se Karri sieltä teille sanoo. Kosketa siihen palloon joka ikinen kerta. Sä et halua katsoa, kun kaverit pomputtaa sitä palloa sun edessä. Sä haluat sen pallon. Hae niitä kosketuksia siihen, niin silloin sä pääset aika kivasti myöskin saamaan. Toinen juttu. Jos meillä on pallo täällä, tossa on kaveri pallon kanssa, sun äijä on täällä, niin sä ihan turhaa puolustat sitä täällä. Mitä me suojellaan? Korva. Missä se on? Tuolla. Täällä. Eiks niin? No jos me ollaan täällä puoleskenttää pallo on tässä näin, suojellaanko me silloin todella tätä? Ei. Niin pitäisikö meidän sitten olla esimerkiksi jossain täällä alueella? Jos meidän pelaaja on täällä näin, niin mitä se tekee puoleskenttää ilman palloa? Ei mitään. Oikea vastaus. Ei yhtään mitään. Se kaveri, jolla on se pallo, niin on ainut, joka pystyy kentällä sen korin tehdä. Silloin se pitää pysäyttää, vaikkei se olisikaan sun. Mut jos se menee korille, niin sun pitää mennä siihen eteen. Siinä ei ole kahta sanaa. Hyökkäyksessä tosi kiva, että heitätte. Äärimmäisen kiva juttu, mutta miettikää milloin voi tehdä jotain muut kuin heittää. Onko kaveri paremmassa paikassa, niin lainaa palloa sille ja sieltä päästään ehkä paremmille tilaisuuksille. Aina ei tarvii heittää. Jos kaveri on paremmassa paikassa, lainaa palloa. Se kiittää siitä kyllä. Hyvä. Risto, Elkku, Aaro, Miro. Kova huuto. Namika! Toi saa päättää siitä. Mutta älä nyt sammu. Elmeri, mitä puhuttiin pallon lainaamisesta? Tuele korja, tuele korja. Tuele korja. Kosketuksia, kosketuksia.
Ahasta. Korille päin. Tuelle korja, nyt on Aaro kiire. Hyvä juoksu oli. Hyvä oli. Nyt korille, juoste! Ylös. Nyt sit, jos me menetetään pallo, ihan sama millä tavalla tuolla, niin juokset eka tuohon omalle vaparille, sen jälkeen sit käännet ympäri, ok? Juokset omalle vaparille ja suojelet sitä korjaa. Täysin. Ei kävellä, vaan juosta. Loppuun saakka Aaro, kerkeä siihen. Hyvä juoksu Aaro. Hienoa. Aaro. Jatkuu puolustus. Kosketa palloa. Kosketuksia palloa. Kosketa hyvä Aaro. Hienoa. Hyvä syöttö. Hieno peli pojat. Hieno peli. Muistatko minne piti juosta? Minne muitte piti juosta? 1, 2, 3, 4, sitten 4 seuraavaan. Ylös. 1, 2, 3, 4. Sitten käykää istumaan, hyvät herrat, sinne orrelle. Loppu saa Aaro. Hienoa. Kosketa palloa. Hienoa Aaro. Kosketa. Sinne vaan. Hyvä Risto, anna pallo tuomarille. Hienosti. Vaiva hellaa. Kaikki veksi. Löydä yksi pelaaja. Mikä numero se oli? 3. Löydä yksi pelaaja. Mene yhden pelaajan viereen, se riittää. Mene yhden pelaajan viereen. Hyvä sit puolustaa. Daniel, minne piti juosta? Aika paljon. Kosketuksia. Kättä. Isona. Hyvä. Alas tieto. Minne pitää juosta? Juokse! Sitten käänny ja löydä oma. Kosketuksia palloon, Sampo. Pysy seinänä edessä. Koske siihen palloon! Hyvä. Pallo. Hyökkää. Hyvä. Minne juokset?
Koske! Ota pallo. Hyvä, mentiin. Kerkeä, pysy edessä. Näytä kädet. Hyvä Sampo. Vai Daniel. Juokse. Juokse. Risto. Kiro. Leo. Joel. Hyvä Sampo. Minne juoksit? Muistakaa pois. Joo, niin. Ei, kun tuohon vaparille ja itsellä kiinni. Kosketa palloa! Kosketa! Noin, vajalla. 98. Kaikki pois. Kaikki pelaa. Löydä yksi pelaaja, ei tarvitse puhua, löydä yksi pelaaja, Lukas pois. Kato. 6-7. Väristo. Minne juokset, Tekka? Korjaa meidän joukkoja. Avaa jo. Iske. Täysillä ravinkaan. Alo pallo. Leikkaa. Säännöt. Hyvä Risto. Katsekka. Edessä! Ei vai huono aika. Hei, tulkaa kaikki, mahtakaa kaikki istumaan tähän penkille. Hei, nyt vielä viimeinen jakso. Muistetaan mitä me ollaan tässä sanottu. Aktiivinen puolustus. Hei, Leo kanssa. Aktiivinen puolustus ja mitä me halutaan, mitä te ette tee, on se, että te kesken peliä alatte katsomaan taululle. Se, mitä tuolla näkyy, se ei saa näkyä siinä, mitä te teette.
te keskitytte 100% siihen, mitä teidän pitääkin tehdä silloin, kun te olette kentällä. Eli te keskitytte siihen pelaamiseen, missä on pallo, missä on oma pelaaja, pitääkö meidän hyökätä, pitääkö puolustaa. Aro. Pitääkö meidän puolustaa, pitääkö meidän hyökätä. Silloin kun te olette kentällä, teillä on 100% keskittyminen siinä. Eikö niin? Eikö niin? Joo. No niin, Jos hyvä. kaveri kävelee, niin te ette kävele. Te juoksette tänne vaparille ja siitä alatte pakittaa, mutta sit jos sieltä tullaan niin tälleen kävelee, niin te käytte hakea se pallo pois. Mitä? Tai jos yksi kävelee siellä perässä ja se on mun No joo, jos sillä ei ole palloa, niin sen ei tarvi, sit se on se. Elveri, mitä? Tosi hyvä juttu. Aaro, Elmeri, Miro, Sampo. Kova huuto ja sitten mentiin vielä. Kova karisto. Namikan. Onko se nyt sä siellä? Löydä puolustettava! Nyt sä Namikan. Uudestaan, hyvä Aaro. Puolusta! Jako isona! Tänne! Tää löydetään oma. Hyvä Sampo, hyvä kosketus. Älä hyppi, ei tarvi hyppiä. Hyvä. Juokse korille. Noin. Niin on helpottunut. Tällä. Kosketuksia! Ota ja avaa! Tuomarille! Meidän.
Lukas Leon. Kosketuksia palloa. Kosketuksia palloa. Kosketuksia. Vaella. Elmeri, Miro. Kenen on tää? Oliver. Kerkeet saada siihen. Kerkeet. Saappuja. No niin, sit Nyt tuossa. Juokse! Hyvä Leo! Heitä mua! Nosta pallo ylös ja heitä. Hyvä Lukas! Tänne! Kosketuksia palloon! Ei vähällä päästä Lukas sitä! Huomasitteko pojat? Pallon toisella puolella sä et ole täällä kiinni, vaan sä haluat suojella koria. Susta ei ole mitään hyötyä tässä, vaan sä haluat suojella sitä koria, eiks niin? Hyvä Lukas! Ei! Maali. Saa vielä. Hyvä Lukas, ota se! Pidä, hyvä Lukas! Pääset läpi! Ei! Tänne! Leo puolustaa! Kosketuksia palloon! Hyvä Lukas! Saat siellä, Sampo hae. Sampo. Auttamaan paha paikka. Hyvä Leo! Sampo vielä! Igor! Näytä kädet isona! Löydä oma. Anna olla siinä vaan. Löydä oma. Tulee jo. Leo! Isona, kädet ylhäällä. Hyvä Leo! Kuka me siinä? Edvin Radia. Sinne päin. Leo ja Sinne päin. Vaella. Ennen korja. Lukas. Sininen. 15. Mä oon aina näin hyvä. Se on päätöstä. Kyllä mä kasvatin aika paljon. Joo. Kukaan ei siinä sanaa.
Pitäisikö kannustaa? Pitäisikö kannustaa? No ei saa kannustaa. No ei, pitäisikö jotain kannustaa pojat? Namika! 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 Avaa hetki! Heti arvoa! Tuomari, Sampa. Tumma Elme. Kolme sisumia. Namika! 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 Keltainen 26. Namika! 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 Hyvä, Aaro huudattaa.